Takaisin, että ajassa 47.10 tulee rangaistus Venäjän joukkueelle. Liikaa pelaajia jäällä. Se on Venäjän 4.2. ottelussa ja sitten siihen lisäksi vielä Jevgeni Artjuhinin 5+20. Eiköhän se Venäjän rangaistusmäärä siinä ole. Ja sitten vain arvotaan kaveri, kuka sinne menee. Suomi tehnyt molemmat maalinsa ylivoimalla. Venäjän maalintekijät 1-0 Andrei Kuteikin, 2-0 Ivan Nebriajev. Suomen maalit 2-1 Janne Niskala, 2-2 Esa Pirnes ja 3-2 Venäjän maalintekijä Peter Shashlivi. Ja niin siinä vain käy sitten, että vaikka linjatuomari näytti väärää vaihtoa, niin eipä sitä rangaistusta koskaan sillä tule. Tässä tapauksessa ne kuuluisat puheet toimivat, ei rangaistusta, peli jatkuu tasaviisikoinen. Hyvät olivat puheet, en tiedä mitä puhuttiin, mutta hyvät olivat puheet. Sillä voisi pärjätä illallakin vähän riennoissa, jos noin hyvin homma toimii. Simakovia haetaan keskellä Kallio nopeasti siihen Pirnekselle. Pirnes hakee laukaisupaikan ja laukookin. Kosecki torjuu. Pyörälä Pirnes, Kallio ylivoimaisesti Suomen paras hyökkäys kolmikko. Siitä ei ole epäilystäkään. Tämä koottiin toisen erän alkuun ja koko ajan tapahtuu ja rangaistus tulossa Venäjän joukkoille. Nyt se taitaa pitääkin tällä kertaa, kun Renmark kätensä nostaa pystyyn, niin sitten Kallio hakee maalinnasta syöttöpaikkaa. Vieläkö päästään yrittämään kuunnella kenttäpelaajalla? Venäjä katkaisee ja nyt 47-48 ajassa se luukku nyt sitten aukeaa. Ja nyt saa puhua joku Runeberg, jos tämä vielä muuttuu. Anton Kurjanov, 2 minuuttia, Omskin keskushyökkääjälle. Koukkaaminen rangaistuksen syynä ja Suomen ylivoimaryhmitys on aika helppo sinne iskeä pöytään, koska sillä porukalla on tapahtunut Pirneksen nopea avaus ja aloitus ennen kaikkea. Kosetskin torjuu. Kallio Pirnes pyörällä. Niskala Kiprusov. Siinä on viisikko, joka Suomen ylivoima peliä pelaa. Pyörällä Kiprusov ja homma saadaan heti käyntiin ja Kiprusovin laukaus lähtee, eikä ole ollenkaan huono. Menee vain ohi. Niskala Pirnes, Kallio ja heti saadaan kuvio toimimaan. Pyörällä menee sinne neljän keskelle, Niskala menee maalin kulmalle. Ja niinpä Kiprusov ainoastaan viime pelaajan paikalla. Pyörällä ottaa maalin edessä, siitä hakee Pirnes ja syöttöpaikkaa. Siihen pääsee venäläispelaajan väliin, Pirnes takaisin maalin taakse, siellä on Pyörällä. Kallio, Niskala nousee jälleen, liikkuu hyvin ja pakottaa tällä tavalla Venäjän neljöön myöskin hajalleen. Sitten Niskala laukaisupaikka tulee, mutta siinä epäonnistuu laukaus. Onneksi maila ei kuitenkaan mene poikki ja niinpä venäläinen ei pääse, se venäläishyökkäjä ei pääse sitä vasta hyökkäykseen. Suomi vaihtaa, Venäjä vaihtaa myöskin. Kiprusov odottelee sieltä, että Luoma tulee hyökkäykseen mukaan. Luoma ja painaa kiekon sinne kohti päätyä. Sinne nopeasti suomalaispelaajat tulevatkin. Haal on tullut kentälle jo. Ja niinpä sinne on tullut myöskin Kallio oikeastaan, joka siellä on koko ajan ollutkin. Kiinni muutoksia sinne on tullut. Sitten Haal uudestaan. Eikä onnistu. Luoma katkaisee, mutta katkaisee keskialueen puolella. Pikkasen vaikea syöttö. Luoma Laatikainen puolustajaparina. Haal. Luoma. Luoma pelaa Linköpingissä. Suomellahan on ryhmityksessä useita Ruotsissa pelaavia pelaajia. Rita. Eikä ihme, koska Ruotsin pääsarjassa tällä hetkellä pelaa niin paljon hyviä suomalaispelaajia. Venäjä tilanteen selvittää ja saman tien Leshev ja pistää nopeasti pystyyn. Ja kukapa muu siellä on kuin Haritonov. Ja kyllä sukeltaa niin näyttävästi, että siitä olisi voinut jopa kakkosen antaa Haritonoville. Saman tien tullaan vastahyökkäykseen. Rita on maalin kulmalla ja nyt haetaan Laatikaista. Laatikaisen laukaus kimpoaa vähän väärään paikkaan. Joka tapauksessa vielä viimeiset sekunnit Suomella ylivoimamahdollisuutta on kuin Teikin. Hyvin pitää Suomi vielä kiekko. Maalin takana Ridalla loistava syöttö, mutta hän laukoo vapaasta paikasta ohi. Bergenheim. Venäjä täysi lukuinen. Vielä kertaalleen päästään laukomaan. Sitten haetaan Berg.
Ja Bärri pääsee, kun pääseekin väliin. Kiekko pomppaa vielä sinne Venäjän kulmaukseen. Siellä Kuteikin pailee yhdessä Haalin kanssa. Ja homma selviää sillä, että kiekko ajautuu aina Hurmeille saakka. Puolet ottelun kolmannesta erästä pelattu. Venäjä johtaa ottelua 3-2. 42-06 maaliin syntyi aika. Ja pelin luonne on taas muuttunut heti tämän rangaistuksen takia. Suomi on päässyt peliin selvästi mukaan. Kiekon riistoon hyvä pikkarainen, eikä laukauskaan ole huono. Kosetskin torjuu. Valtonen, Pakaslahti, Pikkarainen. Siinä on kolmikko, joka jäällä vyöryy. Ja sitten vuorostaan Venäjän vastahyökkäys vyöryy tästä. Järventie Niemi suomalaispuolustuksessa. Järventielle tämä on ollut tietysti vähän harmillinen peli. Kolme rangaistusta ja kaiken lisäksi vielä paraatipaikalta seuraaminen. Venäjä 3-2 maalissa Järventie. Ja nyt siellä on taas sitten kättä pystyssä ja Venäjälle näytetään, että nyt on kuusi kenttäpelaajaa jäällä. 50-54 kokonaispeliaikaa käytetty. Venäläisrangaistus tulossa. Rangaistusta kärsimään venäläispelaajista Timofei Shishkanov. Ensikertainen pistetään sinne hommaa miettimään. Toinen peräkkäinen ylivoima Suomelle. Pyörälä, Pirnes, Kallio, Niskala, Kiprusov. Ainakin on löytynyt hyvä ylivoima viisikko. Tällä kertaa Pirnes ei saanut kiekkoa haltuunsa. Niskala. Nyt löytyy sitten Pirnes uudelleen. Venäjä ryhmittynyt hyvään neljän miehen linjaan. Sitä on aika vaikea mennä, mutta pyörällä sinne menee. Pelaa Kalliolle. Kallio pitää hetken kiekon hallussaan. Sitten tulee Niskala viivalta ja pystyy kuin pystyykin katkaisemaan. Mutta ei loppuun saakka tilannetta selvitä. Krebeskov. Kiprusov. Peliaikaa vielä jäljellä, reilut 8 minuuttia varsinaista peliaikaa. Aikaahan tässä on vaikka kuinka, mutta tietysti nyt sitä kaipaisi sitä maalia. Kallio yrittää sitä väkisin murjua nyt yksi sieltä. Haritonov, Leshev. Suomi vaihtaa uutta ylivoimaryhmitystä, minuutin rangaistusta kulunut. Luoma, ja sitten katsotaan millaisella ryhmityksellä sinne tullaan. Ritaa. Ja Ritaa pienestä kulmasta laukaus, Laatikainen toisella puolella, saa kuin saakin pidettyä kiekon suomalaisjoukkueella. Haala, Luoma ja laukaus, tulee kiekko pomppaa siihen eteen ja kovaa säpinää. Köyjä maali odottaisi pojat, mutta kukaan ei pysty kiekkoa siirtämään maaliin. Leshev, ja siellä nyt sitten painiskellaan ja kompuroidaan, mutta uutta on tulossa. Siinä oli Suomen tasoitusmaali kyllä nyt enemmän kuin lähellä. Tai se olisi pitänyt tehdäkin siitä. Luoma. Vajaa parikymmentä sekuntia rangaistusta jäljellä. Valtonen, Luoma. 13 minuuttia täyttyy ottelun kolmannesta erästä. Ja muistetaan panokset sikäli, että vaikka tämä on vasta toinen turnaus, niin Venäjä kuitenkin pelasi ensimmäisen turnauksen niin vakuuttavasti, että sillä on 8 pinnaa. Ja varsinaisen pelin ja voitolla saa 3 pistettä. Se on aina arvokas asia. Se Venäjä täysi lukuinen. Ja Shishkanov nostaa kiekon Suomen alueelle. Niemi saa kimpuun Shastlivin. Järventie. Järventien avaus, Shastlivin välissä. Uudestaan Järventie. Nyt on tilaa edetä. Laitaa mukaan myöskin Pikkarainen. Ja Pikkarainen laukoo. Kosetskin pudottaa siihen eteen. Atyushov, Varabjev. Taas haetaan tällaista pystysyöttöä ja avausta, joka päättyy sitten lopulta Shastliville. Ei ole pitkä kiekko. Saravo, Pyörälä. Vähän hitaan oloisesti tässä Suomi lähti tilannetta rakentamaan. Nyt pelataan kiekko Kalliolle. Venäjälläkin on vaihto kesken. Koltsov nousee sieltä vaarallisesti. Kallio tulee hyökkäykseen mukaan. Pirnes, mutta ei pääse kiekkoon. Atyushov. Ja pelikatkoja tässä ei paljon ole ollut. Taas hyvä katko Suomelta keskialueella. Ja sieltä tulee nyt vuorostaan Pyörälä. Koltsov hänen kimpussaan. Kallio. Ja hyvää estämispeliä. Siinä pelataan oikealla tavalla estämispeliä, että päästään vapaasti pyörittämään peliä. Koltsov, Nikulin, molemmat ovat siellä kulmauksessa. Kallio aika kovilla otteilla. Hän joutuu siinä Nikulinia ottamaan, mutta rangaistusta siitä ei tule. 14.05 pelattu ottelun kolmatta erää. Kallio on ollut värkkäämässä tänään Suomen 2-1 kavennusmaalia.
Hall vastaa Leshev. Sarabo. Vaarallisesti kiekko pomppaa, mutta pomppaa hänelle takaisin. Sitten pyrkii Rita laukomaan. Bergenheim. Tässä on ainakin laidolla niin sanotusti jalkoja, kun siellä ovat Bergenheim ja Rita laitahyökkäinä Haalilla. Antipov. Antipov, Leshev. Hyvin rakennettu tilanne ja ennen kaikkea hyvä kiekon riisto Leshevilta, joka on tässä näköjään nousemassa hyvinkin tärkeää roolia Venäjän joukkueessa. Sarabo, Haritonovin kimppuun, Bergenheim. Hänen otteissaan kyllä kieltämättä näkyy nyt vähän se pelaamattomuus. Ensimmäinen erä oli aika hurlum heitä, mutta nyt kahdessa jälkimmäisessä erässä on ollut pientä puutumista havaittavissa. Bergenheim kaadetaan. Varlamov maalin takana kyllä Suomi nyt tulee vimmatusti Venäjän alueella ja pakottaa Venäjän hätäisiin ratkaisuihin. Maali edustalle vain pitäisi sieltä päästä. Sitä yrittää vuorostaa nyt Kontiola. Laatikainen liukuu sinne maali edustalle myöskin. Katkaisemassa Shastlivi ja taas kiekko pomppii siellä pelaajien jaloissa. Sellainen epäselvä tilanne sieltä tulee ja nyt on paikka iskeä jopa siitä, mutta siitä ei päässyt Kontiola laukomaan. Tällä kertaa Valtonen tekee ruuhkaa ja saman tien jo toisen kerran tässä pelissä Rönnmark katkaisee pelin, koska suomalaispelaaja on hänen mielestään maalivahdin alueella. Vajaa 5 minuuttia ottelun varsinaista peliaikaa jäljellä. Ja tässä sitä voitte sitten ihailla, mistä tämä vihellys tuli. Aloitus keskialueen puolelle. Kyllä Suomi nyt tiivistää sillä tavalla peliään, tai ei tiivistä, mutta pistää koko ajan tämän Pirneksen hyökkäyskolmikon jäälle. Kremeskov. Suomen karkaus syvällä Venäjän alueella, niin kuin tässä tilanteessa pitääkin. Korabiev. Poikittaissyöttö Pirnekselle. Tulee kuin tuleekin perille. Pirnes tavoittelee Kalliota, kuteikin pääsee kiekkoon. Nyt joutuu Venäjä aika paljon roiskimaan näitä hätäisiä roiskaisuja. Järveti oli välissä. Kallio tulee paikkaamaan tilanteen luomaan. Kallio. 16 minuuttia täyttyy jo. Ja yleisö yltyy täällä rajuun kannustukseen. Ylhäällä karvaamassa nyt venäläispelaajista. Oikeastaan ensimmäistä kertaa Igor Folkov numero 13. Tässä juuri ei ole paljon tässä ottelussa esiintynyt. Tulinen komea laukaus ja Kosetskin mukana torjunnassa. Ja saman tien peli katko. Kyllä Vasili Kosetskin on ollut yksi Venäjän tärkeimpiä lenkkejä tässä ottelussa. Jani Ridan laukaus. Venäjän maalivahtitilanne on puhuttanut paljon. Venäjällähän tällä kaudella on se tilanne, että jos joukkueella on ulkolainen maalivahti, niin siitä paukahtaa yli 100 000 dollaria niin sanottua sakkomaksua. Ja se on aiheuttanut sen, että ulkomaalaiset maalivahdit ovat kyllä häipyneet Venäjältä. Ja syynä se, että viime vuonna Venäjän pudotuspeleissä kaikilla 4 parhaalla joukkueella oli kanadalainen maalivahti. Ja siitä Vladislav Tretiak suivaantui muun muassa sen verran, että tällainen uusi sääntö on täksi kaudeksi ja sakkojahan ulkomaalaisista kenttäpelaajistakin Venäjällä maksetaan. Hall. Kimpussa on Folkov. Vieläkään ei ole kiirettä. Yli 3 minuuttia varsinaista peliaikaa jäljellä, mutta nyt pitäisi alkaa tulostakin syntyä. Rita yrittää sitä tulosta saada aikaan. Venäjä kontrolloi tämän tilanteen hyvin. 42.06 on se peliaika, milloin on tehty tämän ottelun. Tässä vaiheessa ratkaiseva maali. Tuleeko tästä sitten lisää kenties? Venäjä ei ole juurikaan päässyt Suomen alueelle viivähtämään. 2 peräkkäistä rangaistusta ovat taanneet sen. Valtonen, Pikkarainen, Jemelin ja pakkikaveri Kondratjev pistää kiekon vain Suomen alueelle. Aika lisä vielä käyttämättä. Tuleeko sellainen tilanne? Erittäin vaikea syöttö Kontiolalle, jota hän ei saa mukaansa luomaan. Uudestaan Kontiola hakee paikkaa. Luoma tulee sieltä keskeltä itse ja tulee aika näyttävän näköisesti kaiken lisäksi, mutta tilanne päättyy paitsioon. Kaksi ja puoli minuuttia varsinaista peliaikaa jäljellä. Pirnes. Yksi venäläispelaaja katkaisee mailansa. Nyt olisi tilanne iskeä Pyörälä. Ja Pyörälä nopeasti yritys syöttää maalin edustalle. Pyörälä pitää kiekon hyökkäysalueella. Jatkaa se maalin taakse Kalliolle. Hänen kimpuunsa Kolchov. Kallio. Sieltä nousee Laatikainen. Kallio hakee itsensä laukaisupaikan. Ja hyvä laukaus tuleekin, mutta hyvin torjuu myös Kosetskin. Kaitava Tomi Kallio nousu
ja Jukka-Pekka Laamanen avustaa puolustajista hyvin siinä ja tulee peittämään venäläispelaajan nousun. 20 peliaikaa jäljellä. Esa Pirnelsen suomalaisaloittajana. Laamanen. Häneltä ihan oikea ratkaisu. Ei lähde vetämään sinne kauhean ruuhkaa, vaan siirtää kiekon vain paremmille vesille. Mutta Venäjä selvittää tämänkin tilanteen. 18 minuuttia täyttyy. Nyt aletaan olla niissä hetkissä jo, että nyt pitää tehdä niitä kuuluisia ratkaisuja. Joko ottaa maalivahti pois, tai sitten jos aikalisä saadaan käyttöön. Venäjä kuitenkin tilanteen myöskin tietää hyvin, ja näin ollen Simakov kaivaa kiekon sieltä itselleen. Kallio. Tilanteeseen ehtii kuitenkin ensimmäisenä Kolchova, joka lähtee aina vaarallisiin nousuihin. Voisi avata Suomelle mahdollisuuden vielä. Pirnes painaa perään Nikulin. Ja kiekko reunuksen yli. Ja aloitus jää Venäjän alueelle. Ja nyt se aikalisä tulee. 58.31 ajassa aikalisä. Suomi 42.06.32. Peter Sjastlivi. Se on tämän erän ainoa maali. Muut tilastomerkinnät, kaksi venäläisrangaistusta. Ja koska aloitus on Venäjän alueelta, niin Suomi varmasti ottaa maalivahdin tässä tilanteessa pois ja lähtee kuudella kenttäpelailla hakemaan ottelun tasoitusta. Jaslav Vikovin ura Venäjän päävalmentajana on alkanut hyvin, Tšekin turnauksen voitto. Ja nyt on aika lähellä, että Venäjä ottaa voiton tässä Helsingin turnauksen avausottelussa. Suomella 6 kenttäpelaajalla pakamahti aloitukseen. Niskala, Kiprusova, puolustajan parina Kallio on siellä. Siellä on sitten työraja, eikä siellä Pirneskin ole. Aloitusvoitto siitä tulee. Sieltä nousee väkisin Niskala. Pistää kiekon maalin taakse. Pirnesä vedetään kylmästi kumoon. Ja nyt pitää sitten keppiä käyttää vähän sellaiseen tarkoitukseen myöskin, että pystyy itseänsä suojaamaan siinä. Hyvin Kallio pitää kiekon siellä, mutta nyt kulmiin Venäjä pystyy sen pelin ajamaan. Peliaikaa kuitenkin pitkästi, toista minuuttia jäljellä. Kallio uudestaan. Hyvin pitää Suomi kiekon hallussaan. Sitten irtoaa venäläiskalaista jälleen yksi siihen Kallion kimppuun. Justin Vihanen kimpussaan. Kallio pelaa sinne Pirnekselle. Pirnes maalin eteen. Venäjä ei ainakaan vielä saa kiekkoa pois omalta alueelta, mutta nyt saa roiskaisu Suomen alueelle. Kiprusov saa peräänsä Nevriajevin. Ja sitten kiekko keskialueen puolelle ja näin peli katko. Siinä oli lähellä, että Venäjä pääsee iskemään kiekkoa Suomen tyhjään maaliin. Sergei Gonkov, numero 25, eli vahti. Siinähän on yksi näitä Venäjän joukkueen ensikertalaisia. Peliaikaa tosi tässä ottelussa tullut erikoistilanteista johtuen varsin vähän. Kurme maalin suulle ja saman tien varmasti pois sieltä, kunhan Suomi saa kiekon haltuunsa. Mitäpä tässä turhaa säästelemään. Haritonov ristää kiekon aika ratkaisevassa paikassa. Antipov. Onneksi hän nyt sitten vuorostaan hätäilee. Sen verran hätäilee, että Suomi pääsee vielä yhden kerran rakentamaan. Puoli minuuttia aikaa. Hurme lähtee maaliltaan pois. Ja siitä lähtee Leijonamiehistä viimeinen tilanne. Laamanen on tarjota kiekon Haritonoville. Vielä kertaalleen tullaan luomaan. Hyvä avaus. Sitten tarvitaan jo sellaista pientä ihmettäkin. Maalin eteen kiekko pomppaa ja vielä se pomppaa sinne viivalle. Laamanen. Sekunnit kuluvat, 40 sekuntia aikaa vielä jäljellä. Venäjä pistää kuin pistääkin pitkän kiekon ja 11 sekuntia jää peliaikaa jäljelle. 11 sekuntia varsinaista peliaikaa jäljellä. Venäjä johtaa ottelua 3-2. Toinen erä ehdottomasti Suomen paras erä tässä ottelussa. Siinä Suomi teki myöskin 2 maalia ja kyllä tämän kolmannen erän hallinta Suomella on ollut. Mutta se tärkein maali on puuttunut ainakin vielä. 11 sekuntia tarvitsee. Aloitus vaatii aloitusvoittoa, josta sai jotain perintöllä mukaan vielä Esa Pirnes aloitukseen. Janne Niskala, Marko Kiprusova valmiina laukaisia paikalla, Tomi Kallio laidassa. Ja sitten kiekko tulee, kun tuleekin keskialueen puolelle. Näin siinä taitaa käydä, että Venäjä vie tämän ottelun. Niskala nopeasti vielä laitaan. Vielä kertaalleen haetaan siitä paikkaa. Tuleeko sellaista? Ei taida tulla, eikä tule. Venäjä voittaa.
Venäjä voittaa ottelun 3-2. Joukkueen ehdoton tähti tässä ilman muuta on 23-vuotias maalivahti Vasili Kosetskin, joka piti joukkuetta vaikeina hetkinä pystyssä. Suomen maalintekijät Janne Niskala, Esa Pirnes ja Venäjän ratkaisumaalintekijä ja 42-06 Peter Šašlivi.